meidän autolla oli joku. Enemmän vasemmalta. Olipa kyllä vähän paskatuuri, että se oli just siinä autolla kyttäämässä. Joo, se auto on tossa. Vasse. Joo, kuoli. Se kuoli pois, joo. Se oli kaveri. No autolla vielä kaveri. Auto, autolla. Toisaalta samahan se. Joo, siellä kaupungin alueella on joku. Jaha. Joo. Ammu, ammu. Osu, osu, ammu, ammu. Ei, siellä on kaupalla porukkaa, kaupalla kanssa. Kaupalla, kaupan suunnalla. Joo. Pitäisikö meidän käydä ruuttaamassa muutama tuma granaatti tonne seikkaamaan? Joo. Se on tyhjä. No mä näen vaan pelaajan juoksemassa tuolla kilometrin päässä. Ei, siinä on kyllä auto niillä. Joo. Ei, se on tossa.
mennään nyt karkuun vaan. Meitä piti mistään ammutaan tässä. Veikkaan, että tulee perään, niin tulee sen verran paljon enemmän tulivoimaa, ettei kannata jäädä haastamaan. Joo, niin on. No voi, jäämme kokeilla. Ei vittu tai nuos. No, ei ku. Ja perään. Ei mennä sitä kyvistä. Joo. Se on suoraan tässä ajassa. Joo, mut saat.